Hei, tervetuloa Lejoksen hyvinvointimaailmaan. Mä oon Griselda Mustonen, joogaopettaja ja hyvinvointivaikuttaja. Ja mä tuun seuraavaksi ohjaamaan lyhyen meditaation, jonka sä voit tehdä oikeastaan missä vaan. Suosittelen kuitenkin näin Suomen suvessa hakeutumaan luonnon lähelle, esimerkiksi metsään tai veden äärelle. Ota mukava istuma-asento ja laita silmät kevyesti kiinni. Pyöräytä hartiat ympäri ja pidennä selkäranka. Jos istut ristiistunnassa, tarkista, että saat lonkat rennoiksi ja selän suoraksi. Voit istua esimerkiksi tyynyn päällä, jos sellainen on sun käden ulottuvilla. Voit myös istua polviistunnassa, jos se tuntuu paremmalta. Lähdetään hidastamaan meidän hengitystä. Tehdään 3 syvää hengitystä palleaan ja pyritään tyhjentämään keuhkot jokaisella uloshengityksellä. Pyöräytä hartiat ympäri. Ota syvä sisäänhengitys ja pitkä uloshengitys. Toinen kerta nenän kautta sisään. Ja pitkä uloshengitys, tyhjennä keuhkot. Ja 3. kerta nenän kautta sisään. Ja pitkä uloshengitys. Ja palaa sun omaan luonnolliseen hengitykseen, muuttamatta mitään. Pidä selkä mahdollisimman suorassa, hartiat rentoina ja niska pitkänä. Kuvittele sun päälaelle valo, joka säteilee joka suuntaan, ylöspäin, mutta myös eteen ja taakse, sivuille sekä yläviistoon että alaviistoon. Tää valo säteilee pitkälle äärettömyyksiin, universumiin. Sä annat ja otat vastaan. Rentouta sun otsa. Rentouta sun kulmakarvojen väli, silmäluomet, posket, leuat, ennen kaikkea leukalihakset. Rentouta sun huulet. Hampaiden välissä on pieni rako. Rentouta sun kieli, kaula, niska. Pidä hartiat alhaalla ja olkapäät täysin rentoina. Anna käsien olla rennosti sun sylissä. Rentouta sun ranteet, kämmenet, kämmenselät, peukalot, etusormet, keskisormet, nimettömät ja pikkurillit. Alavatsassa on pieni tuki. Pyri kuitenkin pitämään vatsa täysin rentona, niin pystyt hengittämään vapaasti. Rentouta sun pallea. Tunne maa tai tyyny sun istuinluiden alla. Rentouta sun lonkat ja reidet, etureidet ja takareidet, polvet, sääret, nilkat, jalkaterät, jalkapohjat, varpaat, isovarpaat, kakkosvarpaat, kolmosvarpaat, nelosvarpaat ja pikkuvarpaat. Kuvittele, että sä kasvatat juuret sun häntäluusta alaspäin sun juurisakrasta, eli muladharasta. Se ankkuroi meidät tähän fyysiseen elämään, jossa just nyt on turvallinen olla. Sieltä käännetään huomio takas meidän hengitykseen ja meidän palleaan. Miltä se tuntuu nyt versus harjoituksen alussa? Pystytkö kenties hengittämään vähän syvemmin ja vähän rentoutuneemmin? Ota 1 syvä sisäänhengitys nenän kautta ja päästä pitkä uloshengitys. Kiitä itseäsi, että sanoit itsellesi tämän
lyhyen meditaation ja tämän lyhyen ajan hengitellä. Mä haluan kiittää sua. Namaste.